Ja silloin se on vasta done, kun me saadaan se stealth bonus sitä, ei mene tuota tehtävästä. Jep. Vlad! Four stores! Nyt on Vlad jauhataan purkkaa tossa satana. Pistää vähän ready. Ah, sorry. For cash! Vlad's old stotch. Ja maski päällä ja trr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 
Ootellaan ehkä sillä tai katsotaan. Se vitun kiso kassakaappi on täällä. Ah, shit. Okei. Siellä niin. Bitch. No, nyt epäilyttää. Joku epäilee jo. Se ampuu ehkä kamera. No. Kamera, toinen kamera. Oota. Se on tossa valtikin yläpuolella. Kun ajatellaan, että tästä ketään ei mene kauheammin ohi, niin mä pystyn todennäköisen pikkaa tän ilman. Vartija tossa. Joo, mut. Mä nähdään. Hei, yksi tuli kauppaa sisään. Se vaan chillas siitä ohi. Potkes. Joku epäilee tässä, niin se näkee tuon seinän läpi niitä asioita. Se näkee. Mä vahin tällä jalkakäytävällä, ettei mikään mene pituiksi. Se on joku supersankari, joka näkee puisten ovien läpi. Se on sen kyky. se on niinku tolleen, se on tollasessa niinku, että oh you asennustuijottava teet tuon seinän läpi tossa. Se on kädet puus. Se on niinku kädet tossa. Alas jätkät vittu tulee ryöstämään. Aina. Voi teitäkö jätkiä. Eikö se sana mene peri? Nice. Rahaa. Yes. Nyt sillatkaa siellä. Okei, ja nyt me vaan otetaan sitä väniä vai? Kyllä. Yes. Minkä takia nää muuten nyt ei vois vaan laittaa asetta takas taskuun maskia pois ja kävellä vittu? Ei toi yksi on nähnyt meidät naamaa. Vai onko? Mitäs me tehdään näitten kahden kanssa? Ei mitään vielä. Laitetaan ECM ja juostaan siinä kohtaa. Tää yks käveli vaan ulos liikkeestä, se vähän epäili, kun sivuissa on matosia. Tosiaan siis vaan ECM ja let's fucking go. Kyllä. Tuo siviili tuossa vähän häirittää jotakin. Se voi olla ei, nyt on yksi, joka tuijotti teet sen läpi, tuli tänne kauppaan sisään. Se nyt vasta niinku uskas, ei vittu. Menee kertoa, että tulee vaihtu vartijalle, että hei, muuten tuolla ryöstää tätä paikkaa. Näin mun röntgen katsoa. Voisin mennä katsomaan, että näinkö oikein? Onko tuo kahvihuone aivan täpö täynnä hampaisin asti aseistettuja ryöstäjiä? Voisin mennä sinne sisään, terveisin Payday siviilit. Koska yleensä se päätyy siihen, että 4-5 tulee suoraan vittu korvasta sisään ja jumittuu sen aivoihin, jolloin se kuolee. Täällä on samanlainen headsetti kuin mulla. Nice. Toi vaan Pearin headsetti. Kyllä. Onks sullakin Pearin headsetti? Ei mulla Razerin, mutta se on samanlainen. Tuo vihreä. Mikä vittu Apple Store tää? Mitäs vittua se? Nobody saw anything. Nope. Ei kuule. Kahvia vois pistää tulee kyllä. Tossa kato kahvinkeiti. Mut muke ei oo kauaa. Juu monster. Yks muki. Ei oo enää. Täältä tulee joku elämänkoulu. Älä mene kauppaan sisään, okei? Okay? Hyvä, kävele pois. No mitä vittua? Mitä tapahtuu? Oh shit, tää on... Kamera näki. Mene maahan vitun impesille. Joku soittaa sieltä kystiä. Oh shit. Mä laitoin jammerin. Okei. Jos kamera näkee, niin se on myöhäistä. No niin. Eli joudutaan vetää hestä. Ei, kyllä tää päästäis läpi vielä. Ei, mut siis kato kun meillä on se, että... Only stealth vaan. Only stealth. Niin. Well, mitä tapahtui? Tuliko se vartija sen sisään? Joo. Kahvilaska. Hyvä, mä vittu, että pitää tuon kaupan sisällä ihan balls deep. Aha, okei, mä en tehnyt mitään. Just sanoin, että vittu mä en tehnyt mitään. No. Restartti vaan, kamera näki. Täällä on tota niin tää fucking... Joo, kamera näki. Joo, ei mä sillä mitään. Restartti. Mä räjäytin sen kameran vittu, jos on vaan, ei, kyllä mä sut näen vielä. Jos se ehtii saamaan sen huutomerkin, niin sillä on mitään väliä siinä kohtaa. Se on nähnyt sun. Red Spoiler! Moro kamera. Kamera kattoo vaan seinää niinku. It's good.
It's good brick wall. Interesting wall. Rouva, painu helvettiin. Sit vitutaan just tälle toihinpeeksi. Go, bitch. Get out, wait. Get out, bitch. Miksei tässä voi vetää samalla vaan kuin Dying Lightissa, kun repäätä niitä. Noni, nyt päästään Jere sisään. No. Tonni puuttuu, mutta ei se mitään, sen pystyy tosta edes todennäköisemmin ottaa. Älä riko lasi. Ei. Just olen tekemässä pikku niin. Kumminkin vartija tulee ja sitten joskus tulee katsomaan. Minkä takia kun mä meen kyykky, mä oon ihan kännissä, kun mä katson tätä lasia. Tän niinku näkö sumenee ihan sikana. Tässä on ilmastointi. Wow. Wow, joo, se tulee vähän jänkissä. Wow, nice graphics. Mä odotan, että se yksi tulee tänne näin, uudan sen alas. Nyt vämmällä ei sulla äänen vain nyt. Pam pam pam! Dessulla vielä näitä. Apiikka. Pam. Tää ostaa UV, YDLC ja vittu sinko. Miks sä tätä ikkunaa saa auki? Aukas se sisältäpäin? Ei missä. Ei. No, Krison tulee puoliksi ikkunasta läpi, kun se tulee. Joo. Oh shit, se tuli joku sisään. Näkyy se, joku kävely. Joku vaan käveli potkona. Laitatko sä sen? Aako, mulla on vähän, kato hidasta. Mulla se olisi vitun hyvin nopea. Mä en oikein päästä sen sisälle. Noin. Sitten mä tuun takaisin sinne. Ai se ei ollut tarpeeksi toi äsken. Ei, siitä puuttu tonni. Ja tossa saattoi just tulee se. Vittu 3 minuuttia. Sillä lailla vaan. Ei edä. Et vittu. Ja sit kans, jos se labraopi on auki ja sit menee vartija ohi, niin siitäkin ne hälyttää. Kuinka monta vaihtia siellä muuten ees on? 8 tai 7. 7 varmaan. Security guard! Mut tietääkseni siellä on muutamat, mitkä pysyy vaan ylhäällä tai jotain tällaista. No sit kuka nyt näkee? Mun mekin nähti jostain. What? Miten tässä muuten niinku osoitettiin sille, että tuolla on joku? F. Eikö se ihan Eela vaan? No, Eela sun case. Ups! Krison! Vittu! Huutaa kaikki vaan alas. Vitusti EC-jammereita nyt. Joo joo. Ja kamerat alas, kamerat alas. Ei! Get the fuck down. Et soita mitään! Ei siellä joku heittää. Joku soita. Vittu, te ette soita! Mikä vittu teitä ihmisiä vaivaa? Sitoka ne down, vittu, niin ei soita. Mä voisin soittaa vittu poliisille, vittu! Hiljaa! Mä siellä... Rahaa ollenkaan, kun kaikki siviltä dead. Muistakaa tuhotko meijöitäkin. Joo, mä just tuosin. Ihan varmasti joku yksi kamera jossain näkee kaikki. Niin... Se on vaat vittu. Ei vittu, onks täällä kameijöitä? Täällä on. Tossa. Olisko täällä, juu. Olisko sit vielä tuo... Namikaupassa vielä jotain? Ei täällä on. Nyt vois samalla tutkia nää muutkin mestat ja ryöstä, niin... Jos täällä on jossain dossi. Täällä tarvitsis poraa on siihen, ei kannata koskea, vaan onks jollain se hiljainen pora? Ei. Meinasin täpäyttä tätä vartijaa, kun mulla ei oo tätä hoksuri. Niin... Huhhuh. Sit ois kus. Mitä hoksuri? Paska hoksuri, en mä sitä käytä. Nyt sä et vaan käyttää sellasse. Semmosia ei parane käytetä. Jos mä availen näitä. Mä voin pikata, että oliks tässä toinen tämmönen? Ei. No, mä pikkaan tätä safe. Yritän tunkea soimeen sinne. Mm. Kynnen kanssa siellä, niin avaat sitä seivisä. Inky dog with your magic fingers. Noni, let's fucking go. Ei, otetaan nämä nyt. Okei, okay, so. Tämä vielä otetaan ja sit lähetään, kato. Hoidetaan jotain niinku tyylillä tiedäks. Tyyli, kaikki on dead, kaikki on dead. Ihan vitusti. Me tavattiin ihan vitusti ylimäisestä. Niin, mäkin katsoin, täällä on yksi, tää on dead. Tää on dead. Vämällä on 6 noita, mulla on 3, että... Ois loppuks vämä 6 siviiliä? Ei, kun mulla on vaan 6 noita vitun zippejä. Jaa. Mä
Mä ammun joku kaksi siviiliä, kun ne idiotit ei ymmärtänyt, että sä et varmaan soita puhelimella kenellekään silloin, kun joku osoittaa sua aseella naama. Yeah, mä veikkaan, että siinä vaiheessa itsesuojeluvaistoon pitäisi vähän viestiä, että okei, ehkä mä nyt vaan suljen tän mun puhelimen. Ei. Ei, vittu, ne uhkailee mua täällä, vittu. Oho, mä kuolin. Oho, mä kuolin. Miten tässä nyt näin kävi? Niin, mitä, mikä meni vika? Mitäköhän mä nyt tein? Se kyllä sanoo mulle, että laita se puhelin pois. What's the reason? Jee. Joo, siis se on Watch Dogs hyvä, kun ne alkaa olla, että vittu, nyt mä twiittaan tästä Facebookiin. Niin saat heittää sen puhelimen maahan. Kill the phone. Saatte okay. Stealth bonus, joten... It's done. Four stores are done. Kuusi siviiliä mä tapoin. Vittu. Tapoin yks pari vissi. Tapoin kaksi. Mä en tappanut ketään. Like a very angry bear. Jää. Nyt kuuluu jää, jää, cheeky breaky. Toi tuolta. Cheeky breaky dumke. Papali, papali, suki. No niin, weaponmori, niitä en näkynytkään tänään vielä. Long barrel, mihin se on? Jee, mä restartan kuvauksen nyt, vaan jokainen keissi on oma kuvaus.